tää on hautu briefli. Eli te ootte pyytänyt tätä tosi paljon, te tykkäsitte hautu.tv.varspinnissä. Niin tässä me ollaan hautu briefli. Siis mä tein kaksi introa. Okei, eli jos te tiedä mikä briefli on, niin mä en tiedä miksi oot tässä videossa, mutta se näyttää täältä. Mitä sitten? Mä en oo yhtään miettinyt. Eli eka juttu briefipissä, mitä te haluatte osata, se pyöritys. Ja mä näytän teille, miten se pyöritys menee. Eli käännätte teidän tango 90 asteen kulmaa, sit vedätte sen kokonaan taakse asti, ja sit siinä lopussa käännätte sen takas 270 astetta. Mitä sitten? Sitten osaa. Okei! Okay. Työnnätte samaan sit jaloin vähän ylöspäin, käsillä pyöritätte loppuun ja sit käsistä tulee se liike, että se brii lähtee pyörii ja sitten spottaatte sen dekin ja laitatte jalat sinne laudalle. Kaikista helpoin tapa toi brii flippo tehdä kaareen, koska silloin kun sä osut siihen kopariin, niin se heittää sut siitä, se tulee paljon helpommaksi. Sama kuin fleirissä, toi on periaatteessa fleiri, mut sä et ite vedä fleiriä, vaan pelkkä skuutti vetää. Eli toi niin, potkulauta fleiri. Sitten kun osaatte pyörittää sen, harjoittele tota vaan niin kauan kunnes se menee silmät kiinni ja vittu kaikki lampat on paskan ja koko kämppä on vittu palannut maatasolle, niin sit on kaikki hyvin. Sit kun sulle kämppää, sä menet sinne ulos parkille ja sä voit asua siellä parkin ja harjoitella joka päivä. Lifehack. Kaikista helpoin tapa on just se, että ponnautat koparin kautta itses. Sitten lähdet samalla kääntyy ja sit pyörät sitä briefflippiä. Sitten kun sä osaat sen kaaressa, niin sä voit lähteä kokeilemaan bänkistä. Sä voit lähteä kokeilemaan fiftarista tulossa, sä voit lähteä kokeilemaan reileistä tulossa. Sä voit tehdä briefflippi sisään ja briewippejä. Sä voit tehdä erilaisia komboja. Brie to bar spin, buttercup. Kaikki eri briekomboja. Ainut mitä mä oon sanonut, että sun pitää vaan osaa tää. Ei, sä oot se tempo. Niinku Santeri viisaana miehen sanoi, että aina mitä sun pitää osaa on pyörittää ja sit sen jälkeen pelkkää harjoittelu, niinku joka ikinen skuuttitemppu. Sä oot tyhmä, sä luulet, että tän videon jälkeen sä osaat sen ilman, että sä oot ikin kokeillut. Mä näytän teille miltä briefflip näyttää. Nyt mennään se vaan briefflip. Kiitos, että katsoitte tätä haisevan videon. Hyi vittu. Briefflip on vähän semmonen temppu, että siinä ei ole paljon mitä voi kertoa, mutta nämä on vinkkejä. Jos te käytätte näitä vinkkejä, viette ne teidän vapaa-ajalle, te opitte brief. Luottakaa muuhun. Kiitos kaikille, jotka oli mukana tässä videossa. Veeti, Santeri, minä. En mä kiitä itteeni, vittu mä oon räkis. Kaikki, jotka oli tässä videossa mukaan, niitä Instagramit löytyy tosta alhaalta. Tilatkaa meidän kanavaa, kommentoikaa minkä videon te haluatte seuraavaksi, mitä me opetetaan, mitä te haluatte? Sama sun tilatkaa. Mitä muuta? Tilatkaa. Tykätkää. Subatkaa. Ja laittakaa ne vitun. Mitkä ne on? No semmonen, se kello vittu, lyö sitä kello, laita se kello päälle. Ja menkää katsoa meidän vanhoja videoita, meillä tulee joka päivä video joulukuussa jouluaattoon asti. Hyvää jouluodotusta kaikille, me nähdään seuraavassa videossa. Peace. Another one. Another one. And another one.